Jaahas, tehdäänpäs video maailman paskimmasta tuotteesta. Se on matkustanut minun seuran tuhansia kilometrejä. Voin teille kertoa sen, että se on siinä eessä. Sinä saatana oot matkustanut. Kohta sinä menet vanhaksikin. Niin. Nyt sä lähet viimeiselle matkalle. Minä aukasen sinut tuosta noin. Raakana nähä sinua ei voi juua. Niin otamme tuosta tasavaltaa. Lähdette viimeiselle matkalle. Kajamme lasiin tasavaltaa. Sitten kaajamme. Ees. Tuosta se. Kyllä tää haisee ihan essi. Tuosta se lähtee. Näh. Vähän hämmennämme sinua ja nautitaan kylmän. Maista. Kyllä sinä essi maistuu. Näin te. Pääset viimeiselle matkalle. Emme näe enää tämän jälkeen. Tämän hetken jälkeen. Näin. Sanotaan sitten nyt terveisiä tässä videossa. Nakkiselle ja Nikelle ja Jyväskylän Hemmolle. Terveisiä heille. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Päätämme raportin täältä tähän.